Hei, tirriäiset sun muut kaltaiset olennot siellä YouTuben puolella. Ää, siniraita tässä, ja tällä kertaa tällainen mielenkiintoinen juttu tyyliin. Ää, mä ajattelin vielä käydä leffateatterissa tuolla Oulussa ää, viimeisen kerran, vielä kun olen täällä Ylivieskassa. Joten... Mutta toisaalta ei ollut mitään erikoisempaa elokuvaa, mitä mä olisin erityisesti halunnut mennä katsomaan. Okei, okay, Assassin's Creed-leffa on mielenkiintoinen, ja sen haluaisin mennä katsomaan, mutta se... Ö, tulee elokuvateattereihin luultavasti vasta ö, vuoden lopussa. Niin, ja sitten mä päädyin miettimään, että meikäläinen on tehnyt ne Harry Potter-arvostelut. Ja mä ajattelin, että monet teistä varmaan haluaisi kuulla meikäläisen mielipiteet siitä uusimmasta Harry potter Elokuvasta, joka ei ole käytännössä Harry Potter elokuva, mutta samaan universumiin perustuva siis ö, tuo ihmeolennot olen, on olennot ja niiden olin olinpaikat sekä sen nimi oli, en edes muista. Joka tapauksessa mä ajattelin, että... Äh, mua ei se elokuva kiinnostanut ollenkaan, koska se ei, ei liity mitenkään äh, äh, Harry Potter-universumiin muuten. Ja sitten se liittyy siihen Harry Potterin elämän edeltävään aikaan. Joten sillä ei, ei ole kovin paljon merkitystä, mitä menneisyydessä tapahtuu. Se olisi sama asia kuin tekisit esiosan tuosta apinoiden planeetasta. Okei, se toimii ihan hyvin, mutta sitä ei tartte. Se, niinku, se ei niinku lisää siihen tarinaan ö, mitään uutta, jos se tapahtui menneisyydessä. Mutta moni teistä varmaan haluaisi, että mikäli sen kattoo. Okei. Sitten mä ajattelin tämmönen juttu, että jos kymmenen ihmistä sanoo, että mä menen katsomaan sen elokuvan. Jos, kymmenen ihmistä haluaa, että menen katsomaan sen elokuvan, niin sitten mä menen katsomaan. Mutta jos, kymmenen ihmistä ei, ei tule perjantaihin mennessä niin kun, vastaamaan, että, että kiinnostaisi kuulla meikäläisen mielipide siitä leffasta, niin, niin sitten meikäläisellä ei ole mitään syytä, kun sinne ö, Ouluun juna maksaa aika paljon, kohtuullisen paljon, että meikäläiselle meikäläinen näyttelee, että vaikka en pääsiskään katsomaan sitä elokuvaa, niin säästyy rahaa. Ei, ei, siinä mitään. Ja mulle kelpaa kumpi vaihtoehto tässä vaiheessa tahansa, että mä voin mennä katsomaan sen tai sitten mä en mene katsomaan sen. Molemmat on yhtä paljon mielessä, että tavallaan ei kiinnosta nähdä sitä elokuvaa, varsinkin kun se ei ole sanonut kovin hyviä arvosteluita Amerikoissa. Mutta mielenkiinto heräsi, ja jos se on viimeinen leffa, minkä ää, Oulun teattereista käyn katsomassa, niin sitten. Ja, sitten <coughs> ja luultavasti mä tulen katsomaan sen Oulussa perjantaina 25. päivä. Ää, yritettiin mennä kah 18. Ää, tai myöhemmin, olisiko ollut 21. Ja se leffat pyörii 3 nä silloin, ensi iltaan en vielä... En, ensi iltaan en ehdi, mutta perjantai on se. Ää, ajatus sitten. Perjantaina olisi tarkoitus lähteä. Eli jos tulee 10 kommenttia siitä, että meikäläinen katsoo sen elokuvan. Ihmiset siellä, katsojat, saatte päättää, menenkö katsomaan sen elokuvan vai en. Ja sitten, or, sitten katsotaan perjantaina, tai perjantaina joskus aamusta, että haluaako ihmiset, että, että mä menen sen katsomaan. Ja ehkä voin kertoa siitä myös mielipiteeni. Ja mua voi tulla sitten vinkkaa sinne, jos jos asuu Oulussa. Okei, okay, tällä, kert tällä kertaa suht kohta ajoissa tuli tämmönen ilmoitus. Joo, ei siinä mitään. Se on teidän päätetään.